No niin, terve taas kaikille, niin kuin kuvista näette. Forza Horizon jatkuu jälleen ja täällä on spinne ja niin kuin näette. Ja nytten sitten tänään. Jos käy hyvää turja saa auto, niin siitä tuhlattaan sitten menopeli tähän jaksoon. Saa nähdä. Mutta nytten superspinni auki. Mitä tulee? Tuleeko mitään? Akura, okei. Silvia, eikö aparatti, okei. Eli nyt on niinku kaksi autoa saatu, niin Akura tunnattaan ainakin tänään. Jos. Tai tunnattaa nyt tuo, ei tarvi muuta avata. Vaan mennään tonne tänne näin. Tunnattaa tuosta Akurasta semmonen Akura-auto, joku semmonen menopeli. Katsotaanpa nyt Akura. Siinä on se, siinäpä se onkin jo. Tästä niinku tämän päivän menopeli ja näyttää niinku ihan hienolta autolta. Ei oo niinku sen tarkemmin tuttu mulle. Mutta niinku näyttää hyvältä, niin sehän on paha asia melkein. Elikkäs nytten. Tähän nyt ei varmaan saa hirveesti laatettua mitään, mutta katsotaan. Laitetaan nuo. Ja annetaan tuolla tuon vakion tuossa. Okei, sitten laitetaan renkaat. Hyvänkö tähän niinku rataa, eikö? Hyvän nämä renkaat, vaikka tulee tässä sanomista, että aina on samat renkaat, niin se on voi voi. Nuo hyvät renkaat, nuo joka paikkaan nuo samat kumit. Hyvä isompaa vannetta, niin näyttää no vähän ehkä tyhmältä, no en tiedä, antaa olla. Tämmönen nopea tuunaus tähän. Ei nyt tehdä sen tarkemmin mitään erikoista, vaan hyvän niinku tyyliin tappi nyt tämä auto. Kilpaa jouditus, koska ajetaan kilpaa varmaan tällä. Turvakarit ei tarvii, otetaan paino pois, noin. S2 nyt, ja okei, tästä tulee aika tehokas peli. No mikä siinä, porukka tykkää nopeista autoista, itekin kyllä välillä tykkään ajella 400. Noin, turpat sinne ja tämä on niinku melkein X-luokan auto, okei. Tästä varmaan saa, katsotaanpa saako tätä X-luokan auton. No ei. Se olikin jo takaa. Takaa potku. Eikö nelivetoa? AVD. Okei. Okay. Eli kaikki puolet ajaa. Näin. Installia vaan. 70 tonnia. Ei ois paha hintainen. Eli aika halpa auto. Niinku tälleen tuunata. Saa niinku halvalla tehoa tähän. Mutta nytten lähdetään se testaamaan ja ennen kuin lähdetään testaamaan, niin avataan kartta. No tuolla on yksi kilpailu ainakin. Tuolla on toinen, mitkä voi ajaa. Tämä on niin varmaan sama rata, mikä ajettiin viime jaksoa, mutta eri kilpailu. Tuossa on myös kaksi ajettavana. Okidoki, elikkäs. Joo, jakson teema on nyt valmis mulla. Tämä idea, eli ajetaan tähän alkuun testiajo, sit ajetaan noin kaksi kilpailua. Oho, tämähän nyt on kyllä. Nyt on niinku potkua. Oi oi, iso mutka tässä, ai ai, varo nyt vähän se. Nyt niinku näytillä sattaa vettä ja salamota paukku, se ei haittaa. Oh, mitä nyt painoa? No okei, okay, mitään, tuo on vaan hyvä juttu. Joo. Kyllä on potkua. Se meni ihan pitkäksi, ei haittaa. Nyt täällä ollaan vaan testaamassa. Ajetaanko vaikka tähän hyppyriin niinku kolme tähteä. Niinku auto vaikuttaa hyvältä. Tosi niinku tehokkaan. Onko täällä niinku semmoista boardia? Että jää olla. Elikkäs, mikä on tuon niinku hyppyrin kolme tähän määrä? 137, tuo helppo. Mutta niinku tämä maasto on täällä vähän vaikea tälle alueelle, kyllä täytyy myöntää. No enpä nyt tiedä, mun on pitkä suora, niin kyllä pitäis riittää. Joo, ei mitään hättää. Tähän tienpäähän vaihdetaan tästä vauhit ja hyvän tuohon kolme, että toi mikä salama, näittekö? Se oli hieno. Tai nytten. Vauhtia vaan. Saanhan kyllä niinku riittää, kun mitenkään vauhti. Noin. Vauhtia. Ei. Kyllä se taisi riittää, just. Kyllä. Oi, se oli lähellä.
Ja tuolla muuten tuo poardi tuolla käy hakemassa. Jossa hey, täällä välissä. Hei taas tämä. Of another Fortune Island treasure in the wild. Now confirmed. Listen carefully. Legend says the lady on the lake will shower with treasure a 3-star R8. Joo. Plus the schedule is posted for the island conqueror round 5. Ja taas kilpailu. Oi. Haven't conquered just yet. Tämä niinku kartta on niinku ihan turvoksen näistä kisoista. Okei. Joo. On muuten iso DLC ainakin tähän peliin tehty. On sen verran niinku tässä tekemistä, että tuosta eiköhän pääse. Tekemistä riittää tosi moneksi tunniksi. Se on niinku hyvää. Ei oo ollut missään kohin tämä pettymys nakkaan mulle. Noin se siitä, ja nyt tästä lähdetään ajamaan kilpaa, elikkäs. Joo. Mennään niinku uuteen. Eli tämä tuli nytten. Mennään tänne. Koska niinku nämä kaksi täällä, ne on tuttuja ratoja, niitä tarvitset aijaa, koska ne on nähty viime jakson, niin mennään tänne näin. Ja nyt ollaan niinku level 5 vasta, eli tässä varmaan on 10 eri leveliä. Ja aina kun saa leveli, niin tulee uusia kisoja, eli tämä on tosi pitkä DLC. Ei voi muuta sanoa. Mutta se on vaan hyvä, okei. Ohjaan sammu taas. Mitä ihmettä. Joo, tuossa piti ottaa vähän juomista, kun nyt on niinku suu vähän kuiva, ääni lähtee, kun kolmatta jaksoa otan putkeen, niin ne ääni meinä kestää, mutta ne on pikkuvikoja ne. Mutta nytten uusi kilpailu, uudet kujeet, uusi auto, uusi rataa, kaikki on uutta nytte. Nauttikin, kun voitte. Oi, on potkua, nyt on potkua vähän liikaa. Kestää, kumit ei puhkee. Nyt on tosi tiukka mutka. Oi, eikö nyt olla ihan liian hukassa. Ajetaan ihan liian kovasti ja hullun lailla. Nyt pitää kaasun käyttöä vähän rajoittaa. Tämä auto on ihan niinku hullu peli. Joo. Niin kuin näette, ihan hipaaseen niin lähtee auto luissuun. Se on vähän huono homma. Noin. Ei sulle painaa kaasua yhtään. Oi, mitä hittoa, no niin se meni. Se meni vituikseen sitten, sori kielen käyttö, mutta sinnehän se meni se auto. Noin. Millä nousta, ei mitään hättää. Nyt vaan niinku vaihtaa vaihteet vähän ajoissa, niin ei lähde sutimaan. Joo, 9 ollaan ja kärki on niinku ihan tuolla toisella puolella saarta jo, voi. No tämä kisa meni vähän pieleen. Joo. Oi, suoraan seinään, kyllä. Nyt on niinku tässä on taidon näitä menee globaajia tämmöisellä autolla. Ei hyvin menee. Mä niinku haluan vaan lähteä vetämään luisua. No vetää luisua sitten vähän. Elää tulee ohi. Joo. Jos nyt tuo sijoitus saatais pidetty, niin olisin tyytyväinen tähän lopputulokseen. Näitähän niinku ei oo pakko tietenkään voittaa, mutta aina tietenkin lähdetään voittamaan. Ei oo muuten mitään kesältä aijia sitten. Muin. Siellä tullaanko vikamutka? Taittaa olla. Joo, vikamutka. Maali suora siinä ja voi. Nyt oli nolo kilpailu. Ette nähnyt mitään. Joo, level 9 tai 109. Ja spinni, kiitoksia. Nyt lämmittää mieltä tämä spinni. Joi, hei. No. Kiitos vaan takista. Se lämmittää tosissaan tuo villatakki mieltä. Tai ainakin kroppaa, jos ei muuta. Joo, se oli täys fiasko. Sitten mennään seuraavaan. Täällä on tämmönen tuokin rataa. Eiku ei, tämä on sprintti, okei. Tuo on pitkä sprintti, mennään tänne. Mutta ennen kuin mennään, niin tehdään semmonen jekku tähän autoon nytten. Mä laittaa vaan tota
Oliko mä nelivetoa? En muista, se on jaettaan takaa taakse tuo potku. Katsotaanpa nytte. Ei tänne vaan. Tänne näin. Joo, nyt vaan tänne taakse tuo. Se on niinku parempi, ainakin minun mielestä. Koska niinku tuo äskeinen se oikein niinku... Se ei sovi tuohon. En sano sen enempää. No joo, nyt lähdetään sitten tuonne kilpailuun. Niin, nytten. Heti on parempi. Täältä vaan pihaamaan läpi. En tiedä kenen piha on. Eikö tuolla se, mitä mä oikein teen? Nyt ollaan kyllä niin hukassa kuin olla ja voi. Joo, soolo. Noin Akura alle ja... Eikä vaan uutta pettymystä kohdi. Kohden. Näin. Joo, mitä pautti mieltä autosta? Saa kommentoida. Ainakin on aika hatainen minun käsissä tämä kyllä. Muuten kyllä nätin näköinen on ja... Ei varmasti yhtään hullumpi. No niin, nytten. Tämä velki kyllä niinku ihan... Ai hittoo. No, ei voi mitään. Ajetaan sitä niinku puolikaasulla. Noin. Ja sitten niinku näihin pitää löystää kaasua, koska lähtee auto muuten luisi. Nyt tulee, ei tuo luisi luvi tulee, ei hittoo. Nyt on pahaa. Joo, ei tämä auto sovellu yhtä tähän kilva-ajoon kyllä. Niin. On nimittäin olla viimeisenä, okei. Tosi varmasti pitää mennä, ei saa käyttää kaasua yhtään. Niin. Eli kun tälleen kun mennään varovasti, niin pitää saada vähän noita muita kiinni. Niin kuin tähän nyt olisi parempi tuo kaasupoli olla tähän. Tosi semmonen tarkka. Mä ohjelmien juttu on vähän niinku huono. Tää on vaikea silleen painaa ihan pikkusen. Noin. Nousu vaan tehdään, kun ajetaan varovasti. Pitäis vaan nyt malttaa niinku tosi varovainen olla. Noin, kisa on jo puolivälissä. Okei, huono homma meidän kannalta. Ai ai ai. Noin. Tällä niinku ei malta vaan olla niinku ajamatta tai painamatta kaasua. Mä oon niinku hyvää luisua auto. Noin. Nyt ollaan niinku 11, no se on hyvä sijoitus. Olisin tuohonkin tyytyväinen. Mutta mä veikkaan, tämä on viimeinen silti. Enpä nyt tulla vielä kymppisiäkin otettavaa. Teki virhe nimittäin toi yksi. No mene sinäkin minun ohi sieltä vaan. Saat mennä luvan kanssa ohi, jos haluat. Joo. Elä tule ohi. Oi, ai, ai. 11. Saatiin pidettyä sijoitus. Mutta nytten... Tehdään semmonen homma, että vaihdetaan autoa, koska tässä on nyt kaksi vaihtoehtoa. Joko minä käännetään autoa uudestaan, otan tehoja pois, tämä on parempi ajettavaa. Lähtemään vähän vaan autoa niin suoraan. Nyt mennään tuohon yhteen kilpailuun tuossa. Ja vaihdetaan sen mukaan auto sitten, mitä on tarjolla. Katsotaanpa nyt cross country. Jeppiä on täällä. Oi, mikä armia jeppi on siinä. S1. Ajetaan tälle. No, vähän vaihtelua. Akura oli hyvä, mutta minä niinku tein sitä huonon. Ihan suoraan sanottuna, minä tein sitä ihan paskan. Nonni, Land Roveri nytten. Elää petää meitä. Nyt ainakin hyvä auto alla.
koska niin kaikille mulla on samalla kuten maasturi. Vaikka onkin, eikö tämä linkki, että oli, ei tämä ollutkaan niin katukisaa. Oli tämmönen Rose Country vaan, okei. Siinä on Rami ja Eessa ja tuo punainen on Rami tuolla. Sitä ajetaan päälle, kiitoks. Ja näkee miin, ollaan toinen. Nyt tulee sitten hyppyli, okei, ollaan sitten varuillamme. Oi, miten hieno. Elää tipu alas. Okei. Oli aika muuten pitkä ilmalento. Se oli niinku nätti. Ja nyt vaan kohti seuraavia mutkia. Nyt ajetaan jokin rannalle sitten, okei. Nyt tässäkin ihan varuilla, kun mennään sokkonaan tänne, ei tiedä yhtään täällä tulee. Okei, se oli tuo nuihin leppo, okei. Okei. Silleen vähän homma. Ja nyt tämä pitää saada vähän kirittyä. Aika loppuu muuten voiton kannalta. Taas hyppyri. Toinen kyllä mito hyppyri ohi, mutta... Oi, okei, se oli tuommoinen jyrkäne tuossa. Eli mentiin tuossa riskillä sitten. Joo. Nyt pitää saada vähän niinku vauhtia tää hommaa. Mä oon nyt kaksin kamppailu, muut on jäänyt ihan jälääkkiä niin paljon kuin olla ja voi. Nyt riittää sitten, okei. Kyllä. Nyt mennään sitä nyt ihan ruuvelle kaistalaille, en tiedä yhtä mikä päin pitää mennä nyt. Tuonne päin, okei. Joo, nyt on loppureitti se, kun katsotaan karttaa. Mutkaa tästä näin. No nyt tuli muuten tiukka loppu, ei tullutkaan, vaan voitettiin tämä kilpailu. Eläkää nyt ympäri. Huhhuh. Siellä on niinku järven läpi tuo checkpointa, mikä lätäkö onkaan. Eli tästä maaliin, kyllä. Voitto. Huoh, voi sanoa jopa. Pohjalta niinku huipulle, vois näin sanoa. Oli aikamoista kamppailu tämä jakso. Oho. Nyt varmaan niinku katsotaan tähän loppuun. Tämmönen haaste täältä. Huut 5 sekuntia. Meillä nyt niinku tuo ajama tällä jeepillä, kun meillä on hyvä auto tähän. Ja joo, tämä ei oo silleen jeeppi, mutta tiedät nyt mitä tarkoitan. Tänne näin, mikä sen onkka? Se on niinku tuosta noin. Joo, se alkaa niinku tästä. Eikö meillä on varmaan väärä suunta? No mennään tuosta läpi, että katsotta. Mitä se sanoo? Eikö okei, se lähti... Oi. Kivikon läpi, on niinku kiire. Tuli niin huono tuo alkuvauhti. Mutta veikkaan, että kyllä tämän tässä riittää tällä. On sen verran hyvä auto nytte. Eikö hetkinen? Okei, tuolta pitää kiertää täältä. Noin. Nyt näyttää siltä, että ei varmasti aika riittänyt kolmeen tähteen. No eipä se tietenkään riittänyt, vaan riittikö? Ei oo totta. No, tuolla tuo viimeinen kauneusmaisema. Mennään ottamaan se tähän loppuun. Sitä meillä on 5-5 saarilta. Joo, semmonen. Semmonen rytinä sieltä. Nyt voisi jopa sanoa, että on hyvä lopettaa tähän jaksoon niin tämä nauhoitusputki, koska tämä homma on sen näköistä, että jos nyt otan seuraavan, niin ei hyvää heilu. Sen jälkeen. Niin nyt mennään tuonne ja ruvetaan lopettamaan. Mennään täältä kautta vasenta. No niin just. Justiinsa näin. Eikö vaan noin kaadetaan tänne ja... Vieläkö kerkii jeppitä tämä nyt auto kaatua tässä kerran. Land Roveri. Eli jos on tässä näin. Oi. Moi morjens.
semmonen. Se on ollut hienon näköinen. Onko siinä meri muovannut tuommoisen jutun tuohon vai? Joo joo. Sillä nainen tanssi innoissaan, mutta kun se heti, että mä oon nyt niin, tässä jaksossa nolannut ihan täysin tuon kuskin ja ihteni, niin nyt on hyvä lopettaa. Kiitos kaikille. Se on morjens. Ensi kertaan vielä ajetaan tätä hyppuristä. Hei hei. Mulla on kyltti, hetkinen. No se on hypäättävä, niin en ota nyt tuota. Morjens.